Ei tehdä tästä jaileria meille, niin tietäjät tietää. Mitä vittu tapahtui silloin? Ei puhuta siitä. Alaisuus. V4 vippei. Tranquility. Ruptit lähtee. Niinku uuden Iron Rikal maailmaa ja niin. Iron Bark. Äänit kasa. Valmiina pikuppa. Blaze. Laivet bossista 3, 2, 1. Moro Bounce heti bossin läpi. Seinän lähellä sit yks Cloud. Stampeding Roar. Se on viimi. Tulee lähellä bossia 2, 1. Viimi. Varo heti vastaa. Interrupts. Seinästä Bonesea vie Stridin läpi ja ruppit lähtee. Iron Bark. Incarnation. Tree of Äänit Life. kasa. Minä pikuppaa. Blaze. Laivet bossista ja sit samaan aikaan tulee raidi joka puolelta. Laivet. Memory Game. Paljon laiveja ja sit edestä voi Bonsen bossin läpi. Tulee sit selästä vellistä. Joo. Sit tulee tuolta vasemmalta pilarin kautta raidin läpi. TH. Stampeding Roar. Iso biimi ja laive tulee 2, 1. Biimi. Luultavasti paljon väistettävää vielä sieltä edestä. Interrupts. Ruptit lähtee. Iron Bark. Ääni kasa. Kaukaiset spawnit. Vielä ois pari tässä viimeistä. Hyvä. Paljon laiveja sit seinän luota ja vellistä selkää. Blaze. Laiva bossista ja Vellisti. samaan aikaan Memory Game. edestä. Laittaa millin postis mulle tosta toodista. Tapetaan kalpolle. Paino Ray Frosti siihen kanssa. Gold medal edestä oikealta. Bossin läpi, Nexaa ja... Tuhopa. Tiputukset tankeille. Incarnation Roar. Tree of Life. Mission. Ensimmäiset viimit. 3, 2, 1. Tranquility. Toiset 2, 1. Viimit. Kolmannet 2, 1. Viimit. Neljännet 2, 1. Viimit. Viidennet 2, 1. Viimit. Personals. Viimeiset kuudennet ja fulkyvetsat 2, 1. Viimit. Fulkyvetsa. Nexaa ylös. Buffit. Buffatkaa vielä tässä alusta, jos te ehtinyt pois keskeltä tankit aukeille. Katiivimarkkerin vasen. Kattoo siilitään. Stampeding Roar. Siilit ylös ja keskellä, kattoo timer. Siilit ylös. Markkereiden välissä. Orbs. Sen jälkeen markkereiden päälle ja soukkaa läheltä. Markkereiden päälle soukkaa läheltä. Kattoo siilitään. Incarnation. Tree of Life. Siilit ylös ja keskellä, kattoo timer. Siilit ylös ja markkereiden välissä. Orbs. Näiden jälkeen viimeinen setti.
Markkereiden oikealle ja sokka läheltä. Markkereiden oikea ja sokka läheltä. Kattoo siinitimeriin nyt. Siinitylässä keskellä, kattoo timer, yksi siini vielä. Ja siinityläs. Markkereiden välissä. Orbs. Start heating lower. Näiden jälkeen alkaa kappale special spreadi positio. Special spreadit. Personalit nokkiin 4, 3, 2, 1. Helpline. Haluttaa tiimi. Ja sen verran se kästiin 4, 3, 2, 1. Oikealla Juhan puolella. Memory Game Spread. Ympyrä, kolmio, X. Ympyrä pystyy. Navenaa, ympyrät, kolmiot, X. Incarnation. Tree of Life. Tähti vasemmalla Memory Game Spread. Ympyrä, kolmio, Tranquility. X. Ympyrä pystyy. Rauhassa. Ympyrä, kolmio, X. Rota. Stampeding lower. Nix Juha. Mintus Roari. 2, 1. Liikkuu. Move. Vasemmalla Memory Game Spread. Soaks. Memory Game Spread. Vasen. Kolmio. T. Timan. Kolmio pystyy. T. Pystyy tän jälkeen rauhassa. T. Timantti. Juhan puolella oikealta. Soakin jälkeen. Memory Game Spread. Spread alkaa tähdä. T. X. Timan. T. Pystyy. X. Timan. Tähdet vielä. DH käyttää. Ja Lockigateillä liikä. Tree of 2, Life. 1. Okei. Move. Juhan puolella Memory Game Spread. Santtu palaa keskellä. Santtu tekee kampeliin. X. Ympyrä. T. Kolmio. X. Ympyrä. T. Pystyy rauhassa vaan. Kolmio. Spreadaa vielä vasemmassa. Ja tossa. Soaks. Missä kohtaa suurittua spreadaa? Takavikat. Kasaava. Kattokaa tarkkaan mihin pikselistäkki tulee. Hankit kattoo tarkkaan kun saa nappi. Pikselistäkki kaikista tärkein juttu. Lopettaa kaiken tekemisen ennen playssä. Pikselistäkki. Blazes. Ja playssit tulos. Vasen. Incarnation. Tree Oikein. of Life. Vasen. 2, 1, liit. Ja hoitaa. Blazes. Tässä on hyvä stop. Place, pikseli ja place. Vasen. Oikea. Vasen. Nostaa vanneksa ja hopen saako liit. Blaze Tranquility. Vai tappaa kansalaista. Ei se lähtee. Pikseli, vasen. Oikee. Vasen. Tarvitaan vaan tuolla ressi. Tuolla ressi. Ja liit. Move. Tarvii uuden ressi. Tekliressi. Voi mennä vielä. Viimeiset leisit jälkeen. Toppaa. Leisit lähtee. Pikseli, pikseli. Vasen. Oikee. Vasen. Joo! Nice!